What do Finnish people think about the 100th Independence Day? Stay tuned and find out. What's happening, Fantastics? My name is Aleksi and I make authentic fun and useful videos about Finland. So if you're interested in Finland, what are you waiting for? Hit that subscribe button and the bell button too so you don't miss anything. So today I'm here in the center of Tampere and I'm gonna go and interview some random Finnish people about what they think about the 100th Independence Day of Finland. That's gonna be in less than 3 weeks. So let's go check it out. Ylpeyttä siitä, että on suomalainen. Me oltu 100 vuotta jo itsenäisiä. Hyviä fiiliksiä. Hyviä fiiliksiä. Kyllä. Kyllä. Ihan sama. Sama juttu. It's very clear that Finland, I think, compared to the other Nordic countries, I'm from Denmark, has a much stronger national identity, I'd say. Probably because they've only existed for independently for such a short time, so. Yeah. You feel like those values are really important, more so than in Denmark it is to Danes. Todella semmoista arvokasta, arvokas hieno juhla, hieno asia, että ollaan oltu itsenäisiä 100 vuotta. Toisaalta se on varsin lyhyt ajanjakso isommalla skaalalla ajatellen, mutta että hieno juttu. Joo, niin. Tosi upea juttu. No, hienoa olla suomalainen. Joo, ylpeä suomalainen. Meillä on asiat hyvin, joo, verrattuna moneen muuhun maahan. Valtava kunnioitus sotimme veteraaneja kohtaan. He ovat tänne meille maailmalle. Se on taisteltu 100 vuotta. Itsenäisyys saatu ja muuta. Siinä on paljon asiaa pitkällä tai 100 vuoden taipaleen. Varteen otettava näyttö. Karaoke. Karaoke, no niin. Niin. Se on ihan hauskaa ajanvuoto. Toi monta tässä. Joo, ihan oikein. Se on ihan oikein, joo, itsekin tulee joskus. No, minulla ramofonin musiikki, koska minä harrastan ramofonia ja minulla on keräily ja koko ajan näyttely tuolla, niin olen kiinnostunut vanhasta savikiekko-ohjelmasta hyvin paljon. Minulla on itsellä ja vähän saa muualtakin ja olen kiinnostunut. No niin. Ja hieno homma, että ovat taltioituneet niitä ja ohjelmia. No, me ollaan kauhean rehellisiä. Mä oon asunut vuoden muualla, niin huomasin, että oikeasti jos joku suomalainen sanoo jotain, niin se tarkoittaa sitä. Se on myös kauhean kiva. Missä sä asuit? Jenkeissä oli. Okay. Ja nyt on lähdössä itse asiassa Italiaan ensi keväänä. Noniin. Et saa nähdä, mikä meininki siellä sitten on. Joo. Tuli siis ihan sama asia mieleen, että ihan komppaan tytärtä. Noniin. Ja jos mä vastaan, niin tasa-arvo on ehdottomasti sellainen asia, mikä on, mistä voi olla ylpeä. Ja sitten tää suomalaisuus. Turvallisuus ehkä ja hyvinvointi. Ollaan kauhean ylpeitä siitä koulutusta, mitä ollaan saatu. Meillä on molemmilla ollut tosi hyvä nuoruus, ollaan saatu elää, meillä on harrastuksia ollut. Ei meillä ole, ruoasta luppuutetta eikä oikeastaan mistään. Me ollaan kauhean tyytyväisiä. No niin. Turvallisuus ja luonto. Sauna. Sauna, hyvä. Ruisleipä. Salmiakki. Joo, joo. Siis yleensäkin täällä on niinku kaikissa toimeentuloturva ja kaikki tämmöinen sosiaaliturva ja muu, niin ettei täällä jätetä ihmistä heitteille. Kyllä. Ja peruskoulutus, niin se on niin kuin ilmasta, että se on niin kuin hyvä ja se on hyvällä pohjalla Suomessa. Kyllä. I like that the country is very much in tune with its nature and its surroundings. Again, like in Denmark, the nature is more average. It's just obvious that people are more in tune with making the most of the seasons, going outside, being active. I like that a lot. Ettei tulisi sotaa, että sillain, että kun nyt on kamalasti ollut suursotaharjoituksia ja niin aivan. Noin, ja kamasti lisääntynyt lentokoneita, mitä kaikkia näitä on, mitä on seurannut televisiosta. Kyllä. Myös samaa mieltä, että rauha säilytyy. Niin. Se on hieno asia. Ja politiikat pitävät huolen siitä asiasta. Kyllä. En tiedä, mitä pitäisi tehdä, mutta mä toivoisin, että tämä turvallisuus säilyy. Sitten se on ehkä semmoinen, jota mietityttää, että miten sillä asialle käy. Joo. Että kuinka kauan me saadaan nauttia turvallisuutta Suomesta. Että se on mulla ainakin ehkä semmoinen aika iso asia, mikä mietityttää. Joo. Toisaalta sitten taas mä uskon, että Suomi porskuttaa jatkossakin korkealla teknologialla, osaamisella. Ja mä todellakin toivon, että jatkossakin Suomessa nuoret sais opiskella ilmaiseksi tai ainakin hyvin halvalla. Se on mun toivon. Mä oon ihan samaa mieltä. No esimerkiksi autan päihdeongelmaisia työssäni, niin mä huomaan, että ne palvelut vähenee tosi paljon, vaikka se ongelma lisääntyy. Niiltä on leikattu tosi paljon. Siis se on ihan sairasta oikeesti. No en nyt halua olla mikään rasisti enkä näin, mutta mä luulen, että se johtuu pitkälti
siitä pakolaishommasta ja euroon liittymisestä. Sä oot varmaan samaa mieltä. Olen. Ja sitten kun myydään kaikkia pieniä firmoja, sun muitakin myydään ja ulkomaille, niin ei tällä kohta oikeastaan suomalaista. Pitäisi enemmän niin panostaa vaan ostaa suomalaiset pienyrittäjiltä sun muuta. Joo. Ja maatalous siipuu koko ajan, eikä heille makseta mitään. Et sekin on niinku huonoa, mutta sitä pitäisi niinku parantaa. Parantamisen varaa on. The only thing that Finland does not do so well is actually speak more highly of itself, market itself more. Right. Like belittle itself when there's so many great features to Finland, which the rest of the world doesn't really know about. Exactly. When I speak to people from abroad and they ask me, why do you go to Finland? They don't know much about Finland. Mm. I think Finland needs to get better at that. Because there's enough to tell. Sellainen innovatiivisuus, ratkaisukeskeisyys, mikä meillä on, ja sit ehkä sitä voisi vielä parantaa, että ehkä pitäisi vielä yrittää vähän enemmän. Joo. Kyllä me nytkin aika hyviä ollaan. No niin, kyllä. Suomalaisia. Aivan. Tämä on yksinkertaista, eikä palata ajassa parilta vuotta taaksepäin monissa asioissa ja luodaan näitä mahdollisuuksia yrittäjyyteen, suomalaisuuteen ja että kannustettaisiin yrityksiä kehittämään toimintaa ja se, että annettaisiin mahdollisuus yrittäjille, niin alkaville kuin toimivillekin, jonkinlaista tukea, että se toiminnan kehittäminen olisi mahdollista ja työpaikkojen luominen olisi mahdollista. Joo. Ettei pelkästään jarruja vastaan ja luoda ruokakuvia, vaan mahdollisuuksia ja uskottaisiin siihen, että kun suomalainen yritys voi hyvin, niin se on kaikkien etu. Kyllä. Tullut paljon etäisyyttä suomalaisissa, että ne ei ole semmoisia kuin 60-luvulla, että paljon on muuttunut tää. Pitää itse hakea se seura tai sitten lähteä tuonne laulaa. Niin tai karaokeen. Kyllä joo. Niin. Meistä tuli vähän sellaisia ujompia. Joo, kyllä, ujompia. Kyllä, joo, kyllä. Ja nyt on tullut kaikki nämä, kun tuo linja-autossakin menee, niin on korvissa noin, kaikki noin noin, niin ne ei tiedä ollenkaan, että mitä niin kuin ihmiset puhuu niin sillä tavalla, että kun niillä on koko ajan napit korvissa. Sitten kun ne liikenteessäkin kulkee, niin jää paljon auton alle. Ja... Niin joo. Se on toi hauskanpito sitten tuo karaokeessa, että no niin, silloin noin ihmiset tulee niin kuin silloin juttelee parmi kuin tällainen selvinpäin. Niin, joo, sitä kyllä kuulee usein. Että... Joo. Joo. Ehkä me ollaan aavistuksen synkkiä. Vähän synkkiä. Mutta mun mielestä me ollaan ihan ystävällisiä kuitenkin, vaikka ollaankin semmosia vähän pidättyväisiä, niin ystävällisiä kuitenkin. Joo, ja itse asiassa aika suvaitsevaisia sit kuitenkin kaikesta puheesta huolimatta, niin kyllä mä näen suomalaiset hyvin myönteisinä. Ja mä uskon, että ulkomaillakin sana suomalainen on aika myönteinen käsite kuitenkin. Joo. Olemme ylpeitä suomalaisista. Initially, a bit more difficult to approach. Once the barrier is down, really generally nice, friendly, good-hearted people. And that also, just like the country as a whole, should hold their head a bit higher because they have reason to do it. Right. And not think that that they don't have anything good to offer or them as a people. Ehkä semmosia sillä itsenäisiä, että ajatellaan kuitenkin omilla aivoilla. Musta tuntuu, että suomalaiset istuu kyllä kannon nokkaan ja miettii, no niin. Ja ryntää joka asiaan. Varmaan ehkä alkuun vähän ujoja, mutta sitten kun päästään siihen asiaan kiinni, niin mehän ollaan tosi pro ja tosi hyviä monissa asioissa. Mitä me syvennetään ja paneudutaan, siinä me ollaan, siinä me pärjätään ollaan tosi. Kyllä. Jos jossain maailmalla kulkee, niin kyllä suomalaiset on niinku juntteja. Juntteja? Joo. Ja hiljaisia ja ujoja. Voisi jossain tapauksessa olla hyväkin tietysti, no niin, että viisas vaikenee joskus. Aivan. Ei hirveästi niinku naapureille moikkailla eikä muuta. Joo. Ei ole silleen. Suomalaiset on hyviä ihmisiä. Me halutaan kuitenkin pitkälti hyvää toisillemme, hyvää itsellemme. Rehellisiä joo, kyllä. Totta kai aina löytyy niitä yksittäisiä tapauksia, mutta niiden osuus kuitenkin on niin marginaalinen, että painoarvoa niille ei kannata liikaa antaa ajatella. Kyllä. Pidetään kiinni sovituista. Me ollaan tunnollisia ja kuuliaisia. Kaikille ystäville ja tutulle terveisiä, jotka tuntee, mutta käy karaokeissa. No niin, karaokeja tutulla. Ja vähän mainosmäkeä, tulkaa kuuntelemaan Ramofonin musiikkia. No niin. Navetta Mikkola, Luopioinen.
No niin, pistetään mulle. Hyvä. Onnea Suomelle. Joo. Kiitos Finland for looking after me and welcome me here for the last 3 years. Hold your head up high. You have every reason to be proud of who you are. Happy birthday. Paljon onnea Suomi 100 vuotta. Terveisiä päättäjille, tehkää parempia päätöksiä. No niin, siitä lähtee terveisiä. Siitä juuri. Hyvää itsenäisyyspäivää ja onnea Suomelle. All right, we got really interesting answers and this was actually my first time doing a street interview in the city. So it was really fun to do. What do you think about the 100 Independence Day of Finland? Let me know in the comments below and remember to subscribe for more authentic, fun and useful videos about Finland. And we'll see you in the next video. So much.